Tänään tehdään vähähiilistä väliseinärakennetta. Tulkaa mukaan. Tämä teräsranka, mitä nyt asennetaan, on kierrätysteräksestä tehty, eli on vähähiilistä. Nyt tästä kipsilevystäkin ollaan poistettu jo ne suojat ympäriltä, niin kukaan ei huomaa, että tämäkin on se vähähiilisempi versio. Pystyy raavaampikin mies työmaalla asentamaan, etteikä kukaan katso pitkään. Tää ei eroa normaali N-kipsilevystä mitenkään työstettävyydeltä, että ainoa mistä tää erottaa normaali kipsilevy N-levystä se, että täällä takana sitten on eri tekstit. Nyt tehdään vertailun vuoksi tähän peltirangan vierelle myös puurankaseinää. Isoin erohan näissä on se, että tämä puuranka on hirveästi painavempaa ja kalliimpaa myöskin tehdä. Mutta jokaisella löytyy omia mielipiteitä, niin en lähde niistä sen enempää tappelemaan. Meillä on tässä tämä Isoveri Acoustic. Tämä on vähähiilinen vaihtoehto tuolle väliseinävillalle, niin ruvetaan asentelemaan paikalla. Tämä rullavilla on erittäin näppärä asentaa. Rulla alas. Avataan sitä. Ylhäältä vähän nippuu kiinni. Painetaan sinne yläjuoksun väliin. Tää sen takia, kun nyt se pysyy siellä paljon tiukemmin paikallaan. Noin. Ja sitten vaan tonne alajuoksuun vasten poikki. Ja nyt siitä lähtee taas seuraava erä. Ja painetaan toi alaosa sinne sisään. Kaikki nämä Isoverit tuotteethan on perinteisesti valmistettu kierrätyslasista. Tää uusi vähähiilinen Acoustic seinävilla on valmistettu käyttäen biokaasua ja päästötöntä sähköä. Väliseinien eristäminen akustiikan kannalta on erittäin tärkeää, koska mikäli jätätte sen seinärakenteen ontoksi, niin se ääni saattaa jopa kuulua voimakkaammin siellä toisella puolella, mitä tällä puolella, missä ollaan. Niin silloin kun käytetään pehmeätä lasivillaa siellä välissä, niin saadaan paras mahdollinen äänieristävyys sitten huoneiden välille. Normaali peltiranka on paljon hiljaisempi kuin perinteinen puurakenneratkaisu, mutta meillä on tässä vähähiilinen XR-peltiranka, joka on vielä hiljaisempi kuin normaali peltiranka. Tässä me asennetaan maailman vähähiilisintä kipsilevyä. Työstettävyydeltään tämä uusi kipsilevy ei millään eroa normaalista kipsilevystä. Eli ihan samalla tavalla kaikki toimii. Tässä meillä on nyt vähähiilinen väliseinäratkaisu, jossa päästövähennykset on haettu sieltä tuotantovaiheesta eikä niitä ole kompensoitu missään muualla. Levy valmistetaan täysin sähköistetyssä tehtaassa, jonka ansiosta hiilijalanjälki tämän levyvalmistuksessa vähenee jopa 70%. Parempi olla näissä asioissa edelläkävijä eikä perässä vedettävä ja toimia ennen kuin lainsäädäntö niin pakottaa. Me pystytään jo nyt tehdä parempia valintoja paremman tulevaisuuden puolesta.